Heippa! Salpeus Daisy täällä. Ja siis tosiaan mä oon aloittanut uuden kanavan. Ja siis se kokkeri, mikä on mun kanavan juontajan kuvana, niin siis se on nyt mun kaverilla. Mä en kyllä tiedä, miksi mä laisin sen sille. Mut siis joo. Ei mun sit hirveästi muuta ollut. Ja muutenkin, mulla on vielä asiaa siitä, että jos käytte kattoo semmoista Alpes Friends-kanavaa, niin semmonen, missä on semmoinen kissa ja koira. Semmoinen koira, jolla on tossa semmoinen tukka. Ja sit semmoinen pinkki istuva kissa, niin se on mun ja mun kaverin kanava. Joten siellä on vähän jotain videoita, jotka en tiedä. Mutta siellä on jotain videoita. Ja sit mulla on vielä sellainen, että mä oon tilannut tori.fisistä uuden petsin. Mutta mä en nyt näytä sitä tällä videolla.